silmäilee Ulrichin ammattilaisuran ensimmäinen testiottelu, 21. paidaton ottelu. Vielä ei tappiosarakkeessa ole merkintöjä, eikä niitä ole tarkoitus tästäkään ottelusta hakea. No nyt hyvä vasen oikea saksalaiselta, mutta joutuu aina välillä imuroimaan Johnsonin vasenta suoraa ja välillä tulee sitten myös oikea suora sieltä perään. Inhottava vastustaja tämä Johnson kaiken kaikkiaan. Ei Ulrich tunnu saavan häneen otetta, mutta ottelu on vielä nuori. Suunniteltu 12 eräiseksi. Ja taas tulee hyvä vasen yläkoukku Johnsonilta. Ja sitten Ulrich pääsee lyömään vastaan. Hyvä vauhti tässäkin ottelussa ja tapahtumia tulee. Molemmat vetelevät surutta. Minuutti 3 erää jäljellä. Tämä ei siis ole MM-ottelu, vaikka tämä on suunniteltukin 12 eräiseksi. Tämä on IBF-liiton niin sanottu Intercontinental-ottelu ja saksalainen Ulrich siis WBO-liiton listalla niinkin korkealla kuin Darius Michalsevskin ykköshaastaja ja WBC-liiton listalla Roy Jonesin tämän illan päätähden neloshaastaja. Ulrich aloittanut ammattilaisena 11. tammikuuta 4 vuotta sitten ja edennyt voitosta voittoon. Otellut vain Saksassa, Unkarissa ja Sveitsissä ammattilaisena. Sen sijaan Johnson onkin jo matkustellut vähän enemmän. Hän aloitti ammattilaisuutensa Floridassa, mutta on otellut paljon myös Karibialla, Euroopassa ja Etelä-Amerikassa. Näin ottelun 3. erä on valmis ja tasaisissa merkeissä mennään. Richtig zurück, ganz tief. Richtig entspannen. Ganz tief. Warte nicht so lange. Spiele mit der linken. Wenn er mit der linken kommt, kommt dein rechte Cross und linken aufwärts. Mehr nicht, Thomas. Genau hierauf. Die linken. Avustaja sanoi, että täällä odottele niin kauan, vaan Geh rechts rum. että oikealla crossilla pitäisi Johnsonin päästä käsiksi ja sieltä se vaan amerikkalainen pyrkii koko aika lähelle. Mutta kyllä Johnsonkin saa tässä oman osansa iskuista, kun hän pyrkii tähän Ulrichin lähelle. 4. erä. Terveen järjen mukaan Ulrichilla ei pitäisi olla Johnsonin kanssa mitään vaikeuksia. Johnson on kuitenkin voittanut viimeisestä 5 ottelustaan vain 1. Ja tuostakin ottelusta on jo lähes vuosi aikaa. Viime vuoden syyskuussa siis britti Tox Ovo tuli yllätetyksi kotikehässään Englannissa. No, saattaahan olla, että saksalainen säästelee tässä voimiaan. 12 3 minuutin erää se on, kuten hyvin tiedämme, pirullisen pitkä aika. Ja saksalaisten online-scoringin mukaan, online-pistelaskun mukaan Ulrich johtaisi ottelua niukasti tässä vaiheessa. Makuasia. Mielestäni tämä on ollut hyvin tasaista vääntöä. Ensimmäinen erä meni Johnsonille, toinen mielestäni Ulrichille ja 3. aivan hyvällä omalla tunnolla voitiin laittaa tasan. Rantalaisen papereissa siis mennään hyvin tasaväkissä merkeissä. 4,5 minuuttia jäljellä. Hyvä vasen yläkoukku Johnsonilta. Ulrichin pitäisi nyt ulottuvampana ja isompana
pitää Johnson suorilla kaukana ja sitten kun Johnson tulee tuohon lähelle, niin vetää siitä vasemmalla yläkoukulla, mutta vähän on nihkeää Thomas Ulrichin työskentely tällä hetkellä. Atlantan olympialaisissa vuonna 1996 pronssia 81 kilon sarjassa. Ja ammattilaisena Ulrichilla siis 20 voittoa 16 tyrmäyksellä. Hän ei oikein liikuta yläkroppaansa, pää ei pysy liikkeessä. Hän jää liiaksi seisoskelemaan tuohon Johnsonin eteen ja näin Glenn Coffey osuu. Hän osuu jopa etumaisella suoralla Ulrichiin.